Kuinka usein sä kuulet kaverilta, että he vihaa omaa duunia? Mä väitän, että ne ei oikeasti vihaa sitä työtä, vaan ne vihaa sitä tunnetta, että ne on jumissa siinä isossa korporaatiossa, jossa ei oikeasti pysty vaikuttaa. Sitä tunnetta, että joku määrää, missä heidän pitää olla, mitä ne saa sanoa ja kuinka nopeasti he voivat edetä omalla urallaan. Maailma on muuttunut paljon, mutta yritykset vähemmän. Me eletään vuotta 2025 ja aika monet yritykset käyttäytyy kuin 2010. Meillä on tapaamiset nykyään aika monesti etänä, mutta sulla pitää tyyli olla kauluspaita päällä, kun sä meet siihen tapaamiseen. Hyvä, että ei ole puvuhousutkin. Samaan aikaan yritykset on yhä superkiinnostuneita siitä, minkälaiset paperit sulla on koulusta. Vaikka ne sun paperit ei edes liittyisi siihen, mitä sä teet siellä, niin se ratkaisee, minkä position sä saat siellä yrityksessä, voit sä yletä siellä ja näin edelleen. Mun mielestä se on täysin hullua, koska se arvo luodaan nykyään ihan eri tavoilla. Tässä videossa mä haluan kertoa sulle, miksi mä uskon, että monet ei enää halua sitä niin sanottua normaalia työtä, vaan ne haluaa tavan, missä he voi olla vapaita, samalla kantaa vastuun ja sitä kautta rakentaa jotain merkityksellistä itselleen. Mä elin itse Region Beta-paradoksissa. Ja mitä se siis tarkoittaa, on se, että mä olin isossa korporaatiossa, mä olin tavallaan hyvässä duunissa, mulla oli ihan kivat ansiot, mulla oli kiva toimisto, mulla oli kivat työkaverit, mulla oli kaikki ruokaedut, kaikki mahdollinen oli tavallaan ihan jees. Itse se duuni ei ollut kauhean kiinnostavaa mulle, mutta ne edut siinä ympärillä oli aika kiinnostavaa. Ja Region Beta-paradoksin idea on se, että ihmiset ei tee muutoksia, ellei asiat ole oikeasti todella huonosti. Tosi moni elää siinä Region Beta-paradoksissa niin, että jos täällä kaikki on superhyvin, kaikki on täällä superhuonosti, tosi moni elää tässä kohtaa. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin sä et tee muutoksia, mutta sä et ole myöskään täysin onnellinen. Vasta kun kaikki menisi ihan päin persettä, sä tekisit muutoksia. Mä uskon, että maailma muuttuu ja yhä useammat ei halua viettää 8 tuntia toimistolla ihan vaan sen takia, että sopimuksessa lukee, että sä istut täällä 8 tuntia. Huipputekijät haluaa valita, kenen kanssa he tekevät duunia ja minkälaisia tuloksia he saavat aikaan. Vapaus ei missään nimessä tarkoita, että me tehtäisiin vähemmän duunia, vaan nimenomaan luultavasti enemmän. Ei mitään digital nomad hömpötystä, mä en usko siihen sekuntiakaan, vaan mä uskon siihen, että tekemällä jotain merkityksellistä se on paljon kiinnostavampaa ja sä pystyt tekemään sitä enemmän ja sitä kautta sä pystyt tekemään parempia tuloksia. Valitettavasti iso osa yrityksistä ei ole pysynyt tässä muutoksessa mukana ja he mittaa yhä, kuinka monta tuntia siellä duunipaikalla ollaan, tai vaikka myyntiyrityksestä, kuinka monta soittoa on tehty päivässä. Se ei ole millään lailla merkityksellistä, vaan se tulos, mitä me saadaan aikaan niillä asioilla, on merkityksellistä. Totuus on, että ihmiset ei jätä työpaikkoja. He jättää ympäristöjä, missä he ei voi loistaa ja päästä tekemään asioita, mitkä on oikeasti kiinnostavia. Jos yritys ei pysty luottamaan niihin huippuihin, antamalla heille vapautta ja samalla vastuuta, miksi heillä on ne huiput siellä? Miettikää vaikka Lionel Messi Barcelona-aikoina. Ihan varmasti annettiin vastuu ja vapaus. Käytännössä coachi sanoi, että käy voittaa meille toi peli, tee se miten haluat, ja se käytiin toteuttamassa. Mun mielestä huippuja pitäisi kohdella samalla tavalla. Siksi me rakennettiin Meetitille Seat-malli. Se ei ole pelkkä palkkiomalli, vaan se on kokonaan uusi tapa ajatella myynnin ulkoistusta ja myyntiä. Meetitillä meidän kaikki myyjät on yrittäjiä. Me ei olla siellä harmaalla alueella keräämässä yrittäjyyden ja palkallisuuden molempien varjopuolia. Meetitin myyjät ottaa riskin, mutta samalla mahdollistaa sen suuren palkkion. Me maksetaan 90% liikevaihdosta meidän myyjille, koska ne myyjät on oikeasti se, jotka saa sen tuloksen aikaa, ei Meetit. Meetit ainoastaan mahdollistaa sen, Meetit ei tee sitä tulosta. Vastuu ilman vapautta on loppuun palamista, mutta kun ne kaksi yhdistetään, me saadaan oikeita tuloksia. Mä uskon, että seuraavan 10 vuoden aikana voittajayritykset ei ole enää niitä perinteisiä yrityksiä, vaan on enemmänkin alustoja, missä huipputekijät painaa yhdessä hommia yhteen hiileen ja luovat sitä kautta tuloksia. Tämä on just se, mitä me rakennetaan Meetitillä. Paikkaa, jossa kunnianhimo saa tilaa hengittää, myyjät saa tehdä asioita, mitkä kiinnostaa, kasvattaa asiakkaita ja sitä kautta myös Meetit kasvaa. Mulle tämä ei ole mikään pelkkä teoria. Mä oon elänyt molemmat puolet. Mä oon elänyt yrittäjyyden ja korporaation. Mä oon oppinut, että todellinen vapaus ei todellakaan tarkoita sitä, että tekisin vähemmän töitä nyt kun mä oon yrittäjä. Nyt mä saan valita, mitkä 6 päivää ja 10 tuntia viikossa mä teen hommia, mutta mä teen oikeasti jotain merkityksellistä, jolloin ne tunnit ei ole se asia, mitä mä mittaan, vaan ne tulokset. Mä herään aikaisin, mä käyn treenaamassa, mä tuun rakentamaan ja johtamaan Meetittiä joka päivä isolla energialla. Ja se on just se energia, minkä mä haluan, että jokainen meetitläinen ja sitä kautta meidän jokainen asiakas tuntee päivästä toiseen. Jos sä oot ihminen, joka on kyllästynyt tulemaan mikromanageratuksi ja sä haluaisit, että sua mitataan tulosten, ei tuntien perusteella, laita mulle viestiä, katsotaan, oltaisiko me sulle oikea paikka. Ja jos sä jostain syystä yrittäjänä oot katsonut koko tämän mun videon ja haluat jonkun näistä meidän huippumyyjistä jeesaamaan sut seuraavalle tasolle, niin kannattaa laittaa viestiä mulle myös silloin.